Nyt on vähän pyydetty tänne todistamaan, mitä Jeesus on tehnyt mun elämässä ja miten mä oon tullut uskoon. Ja siitä näytä sä, Matti, mulle sitten, kun 10 minuuttia on mennyt, kun mulla ei ole kelloa. Ja sitten Jumala laski mulle tuolla Salon ABC:llä pienen sananpaikan sydämelle, niin mä haluan jakaa sen teidän kanssa. Mutta oli hieno nähdä tuota Hilja Aaltosta. Mä oon lukenut monta Hiljan kirjaa ja kuunnellut näitä hienoja runoja, mikä Niina on sitten levyttänyt ja laulanut, ja katsellut Hiljasta ja kuunnellut niitä vanhoja saarnoja tuolta netistä. Siinä on meille kyllä kaikille esikuvaa, ettei ole tämä Jumalan valtakunnan työ ja tämä niin kuin Jumalan ikään eikä mihinkään sairauteen tai tälläi sironainen. Ja kyllä meidän kaikki on kutsuttu, me kaikki ollaan lähetyskäsky saatu. Et ehkä me jäädään liian helposti vaan laakereille lepää ja miettiin, että ei minusta ole, olen näin vanha tai olen näin nuori tai olen näin huono. Mutta Pietari kuitenkin siellä kirjoittaa kirjeessä, että olkaa valmiit aina vastaamaan kaikille, jotka kysyvät, mihin teidän toivonne perustuu. Mä ajattelin, että me voidaan kuitenkin olla todistajia. Ei tarvi aina olla hyvä verbaalisesti, niin kuin en minäkään enkä puhu. Me voidaan sitä tehdä monella muulla tapaa. Ja näin, että mua siunaa aina, kun mä kuulen tai näen Hilja. Mä kehotan meitä kaikkia siihen samaan. Kun tuli, mulla on tää saarna, niin kovin kaivaisin. Ei mun pitänyt saarnata mitään, enkä mä saarnaa. Mä säästän teidät siltä, mutta tähän on kirjoittanut jotenkin ajatuksia, mitä tuolla tosiaan tuli. Tähän alkuun ehkä sopii, kun tää kaikki kristin usko kulminoituu tähän pääsiäiseen, niin tähän sopii hyvin meidän uskon tunnustuksemme pätkä siitä. Hänet ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Nousi kolmantena päivänä kuolleista, istuu Jumalan isän oikealla puolella. Ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Tässä on valtava sana. Tätä me saadaan tänään juhlia ja ottaa vastaan. Se on täytetty. Synti on sovitettu. Meidät on armahdettu. Mä näin tuolla, taikka nähtiin äsken, kun ajeltiin ja poikettiin tuolla Salossa, niin kaffilla siellä, apsilla. Ja sitten siinä istui kolme poikaa meidän viereisessä pöydässä ja mä en oikein saa pidettyä tuota suutani kiinni, niin sitten näin pääsiäisen kunniaksi kysyin pojilta, että mitenkäs teidän taivasasiat, että mitä mieltä olette uskosta. Ja siitä, mitä näin pääsiäisenä tapahtui, niin ne rupesi kattelemaan meitä vähän. Ja sitten kaksi oli semmoista tummaa kaveria, niin sitten selvisi, että he on muslimeita. Muslimeita ja sitten heille vähän siinä yöpoja Simon kanssa kerrottiin Jeesuksesta ja näin, mutta siinä tuli hyvin selkeästi niin kuin meidän ja heidän Jumalan ero. Siitä mulle tulikin tämä Raamatun paikka, minkä mä haluan teille lukea. Kun me monet kristitytkin, niin suoritamme tätä uskoa. Oi taivas. Kaikkia pitää tehdä ja pitää olla tekemättä vielä enemmän kuin saa tehdä. Ja on vaikeeta ja me puristetaan ja me väännetään ja sitten me kaikki paletaan loppuun ja tunnetaan huonoa omaa tuntoa ja on näin kurja uskovainen ja mitä kaikkea. Ja se on hyvin valitettavaa. Näillä muslimeilla on juuri se sama. Niiden usko ja niiden Jumala perustuu juuri niiden omiin suorituksiin ja omiin tekemisiin. Ne voi olla juuri niin kuin varmoja taivas paikastaan sillä hetkellä, kun he on hyviä. Ja suorittaa sen jonkun asian. Mutta sitten me saatiin kertoa pojille meidän Jeesuksesta, että me ollaan siinä onnellisessa asemassa. Meidän ei tarvitse tehdä mitään, kun kaikki on tehty. Joo, se on täytetty. Jeesus teki sen koko lain, suoritti lain, käskyt, säädökset, rituaalit. Kaikki meidän puolesta. Että me häneen uskomalla voitaisiin saada iankaikkinen elämä. Kuinka valtava sanoma näin pääsiäisenä jo aina. Ei meidän tarvi yrittää. Ei meidän tarvi puristaa. No nyt te mietitte, että onko tuo ihan semmoinen kaveri, että kaikki on sallittua ja kaikkea voi tehdä. Ei.
Kristus meissä kirkkauden toivo. Ja mä uskon, että se Jumala muuttaa. Me muututaan hänen kuvan kaltaiseksi. Niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Pikkuhiljaa. Me häneen tutustutaan. Tuossa oli Niinalla hyvä pohja siihen. Monet uskovaiset saattaa olla koko elämänsä uskossa, eikä ne tunne Jeesusta. Oikeasti. Paavali kirjoittaa, minä tunnen hänet, johon uskon. Mä oon itse hyvin nuori kristitty, 4 vuotta vähän reilu aikaa, kun Herra Jeesus Kristus sai mut pelastaa, toi toivo ja tulevaisuuden mun elämään. Mutta mä haluan tutustua häneen, ketä on mulle elämän antanut, kuka on mut sovittanut, lunastanut ja kutsunut. Mä en voisi ajatella yhtään sellaista päivää, että mä vaeltaisin päiväni, että mä oon lukenut Jumalan sanaa. Mä aloitan joka päivä sillä, että mä oon vähintään 1,5 tuntia, mieluummin enemmän, pelkän sanan ääressä. Jos mulla on aikaisin meno johonkin, mä ruuvaan kelloa 1 tunnin aikaisemmin herättää. Koska ei ole mitään muuta taikaa kuin tämä sana, mikä muuttaa meidät. Tämä on meille annettu tänne ohjekirjaksi ja tämä on annettu meille ihan kaikeksi. Mutta se ei ole mitään semmoista väkisin vääntämistä ja puristamista. Me saadaan levosta käsin. Kristuksen rakkaus, no siellä lukee kyllä vaatii meitä, mutta se rakkaus ajaa meidät liikkeelle ja aiheuttaa myös sitä muutosta. Täällä Paavali kirjoittaa Efesolaiskirjeessä näin tästä asiasta. Ja Jumala on eläviksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiin ja synteihin, joissa te ennen vaelsitte tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan, joka nyt tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa. Sitten mennään vähän eteenpäin. On tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikoksiimme eläviksi Kristuksen kanssa, armosta te olette pelastetut. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, että itsenne kautta. Se on Jumalan lahja. Se on Jumalan lahja meille tänään. Ei minkään teon eikä työ, vaan yksi armosta Jumalan lahja. Sillä me olemme hänen tekonsa, luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Eikö ole mahtava kuulla, että sunkin elämään Jumala on valmistanut hyvät teot edeltä käsin. Sun ei tarvitse kuin hypätä niihin, astella niissä. Sun elämälle on tarkoitus. Jumala on hyvä suunnitelma. Sitten vielä. Niin ette siis ole enää vieraita ettekä muukalaisia, vaan te olette pyhien kansalaisia ja Jumalan perheet. Halleluja. Valtavaa tekstiä. Evankeliumi saa Jumalan voima. Otetaan tämä yksinkertainen pelastus tänä pääsiäisenä vastaan. Jos on uskonelämä ollut vääntämistä ja puristamista, jäädään siihen yksinkertaiseen sanomaan. Armosta meidät on pelastettu. Tutustutaan pelastajaamme, vapahtajaamme. Niin siitä käsin meille aukeaa sellaisia ulottuvuuksia, mistä me ei voida kun kuvitella. Mä uskon näin. Mutta mikä on tuonut mut tähän hetkeen ja miten mä sain kohdata vapahtajani? Mulla ei ole aina ollut asiat näin hyvin. Mä en tainnut myös esitellä itteeni. Mä oon Janne Pohja ja tuun tuolta Espoosta. Toimin siellä miestyön tekijänä. Tarjotaan asumispalvelua monesta eri elämäntilanteesta tuleville miehille ja naisille, mutta toimin itse ohjaajana siellä meidän miesten koreilla. Ja siellä näkee paljon tuskaa, pettymystä, perkeleen pettämiä ihmisiä, jotka on elämässään syystä tai toisesta ajautunut väärille raiteille. Mäkin ajauduin aikanani väärille raiteille. Mun elämästä murtu, haihtu, kaikki haaveet, suunnitelmat, tällaiset hyvin nuorena. Mun oli
perhe hyvin ristiriitainen. Siellä oli ulkokulissit aina kunnossa, mutta siellä oli kuitenkin kovaa päihteiden käyttöä. Ja isäpuoli oli Jehovan todistaja ja se toi semmoisen oman uskonnollisuuden. Uskonnollisuudella ja uskolla on valtava ero omilla töillä ja Jumalan töillä. Tämä on kaksi ääripäätä. Mutta se uskonnollisuus toi sinne hirveän ristiriidan. Ja sitten minut kasvatettiin kovalla kurilla, hakkaamalla. Ja se sitten johti siihen, että hyvin nopeasti nuorella iällä halusin pois kotoa. Siellä oli paha olla. Eli noin 13 vanhana lähdin kotoa pois ja etsin semmoisia ihmisiä ja paikkoja, missä mun oli hyvä olla. Ja valitettavasti se ystäväpiiri sitten muodostui kaiken maailman juopoista ja narkomaaneista ja sellaisista. Mutta siellä mun oli hyvä olla, mut hyväksyttiin ja sain olla se nuori mies, mikä halusin olla. Ja mä olin siellä vähän niin kuin niiden kavereiden maskotti. Mutta sitten ne juotti ja syötti mua siellä väärillä aineilla, niin tiedetään mihin se johtaa. Se mun päihteiden käyttö alkoi siellä 13 vanhan alkoholilla ja sitten hyvin nopeasti tuli lääkkeet huvioihin ja kovat huumeet. Sillä seurauksella mä käytin 17 vuotta elämästäni päihteitä. Voisin sanoa, että lähes päivittäin. Ja se katuelämä ja ne päihteet piti tietenkin sitten jotenkin rahoittaa ja siellä kadulla piti myös pärjätä. Mä tein pieniä rikoksia kyllä paljon, mutta sitten semmoinen, mikä vei mut, niin se oli ehkä se väkivalta. Osaksi ehkä, että olin sitä joutunut niin paljon kokemaan ja se oli ollut osa mun elämää aina. Niin se oli luonnollinen tapa toimia mulla. Mä sain sillä hyvin hallittua kaiken ympäristön ja rahoitettua päihteen ja sen elämän. Se oli semmoinen suojakeino monella tapaa valitettavasti. Ja tein aikanaan, kun katselin noita Turun katuja, niin täällä nousee hyvin ristiriitaisia tunteita. Olen täällä tehnyt paljon pahaa näillä kaduilla, mutta toisaalta on saanut antaa elämäni Kristukselle sitten täällä Turussa. Ja Matti näyttää, mä koitan tiivistää tämän homman. Mutta kuitenkin se koko maailma ja ne väärät asenteet ja arvot, millä elin. Mä en ollut ikinä ennen kuin mä tulin uskoon tehnyt päivääkään rehellistä työtä. Mä elin rikollismaailmassa niillä asenteilla ja arvoilla. Mä tein paljon pahaa. 2000-luvun alussa se kaikki kulminoitu siihen, kun tapoin miehen. Jouduin semmoiseen tilanteeseen. Ja silloin niin kun itsekin ymmärsin, että mikä tää juttu on. Että ei tässä ole elämää. Ja itselle tuli semmoiset mietteet jo, että pitäisikö tässä tappaa itsensä. Mutta silloin mä sain kohdata elävän Jumalan ensimmäisen kerran. Että vammalan putkassa ollessa, niin mä muistan niissä itsemurha-ajatuksissa ja niissä, niin Jumala sanoi, että pyydä Janne Raamattu, hän haluaa sua auttaa ja antaa sulle voiman. Mä pyysin Raamattu ja rupesin lukea Jumalan sanaa, niin sen kriisin keskellä mä sain voiman, sain jopa rauha ja levon. Se on käsittämätöntä. Kun oli edellisiltana kuitenkin tapahtunut sellainen asia, että on riistänyt toiselta hengen. Eli muutamat viikot, mitkä moni siellä putkassa, mä sain Jumalan sanasta älytöntä voimaa. Sitten mut siirrettiin tänne Turun vankilaan Kakolaan ja se maailma veinut. Minkä mä olin niin ansiokkaasti perannut jo 10 vuotta, niin sitten mun piti siellä vetää se rooli loppuun ja toimia siellä maailmassa niillä asenteilla ja arvoilla niin sen enempää menemättä. Mutta siitä Jumala jätti sellaisen kutsun minuun. Hän oli päättänyt pelastaa mut. Hänellä oli hyvä suunnitelma munkin elämään. Niin 7 vuotta mä löysin itteni kaiken maailman hengellisistä tilaisuuksista vankilassakin. Vankilan kirkoista ja vankiläheteiden luota. Ja törmäsin uskovaisiin vartioihin. Ja tuli sillä, en mä itsekään käsittänyt sitä. Tänään mä sen käsitän, kuinka Jumala veti ja Jumala kutsui. Mutta mun päihteiden käyttö ja tällainen kuitenkin jatkuu koko ajan. Kunnes sitten erinäisten vaiheiden jälkeen 2009 tammikuussa sain oikeasti syntyä uudesti ylhäältä elävään toivoon. Kuinka Jumala muutti siellä mun ajatusmaailmassa kaiken. Sitä en ymmärrä vieläkään tänään
miten se tapahtui, mutta niin tapahtui. Siinä tammikuisena päivänä mä tiesin, että mä en ikinä tule elämään enää noin, mitä mä olin elänyt. Mä tiesin, että mä oon saanut syntini anteeksi. Mä oon hyväksytty, mä oon rakastettu. Juuri niin pienenä, rikkirevittynä, kurjana ihmisenä, kun mä olin sillä hetkellä. Siellä sellissä sain silloin toivoa ja tulevaisuuden elämään. Sitä en unohda, sitä hetkeä ikä. Me voidaan Jumalan sanaa vääntää ja kääntää monella tapaa, mutta omaa henkilökohtaista todistusta kukaan ei voi ikinä tyhjäksi tehdä. Se on elävä, todellinen kokemus. Ja siitä muuttui mun elämä. Se muuttui ulkoisesti paljon. Mun jäi huumeet, mun jäi väkivalta, mun jäi tupakat, mun jäi lääkkeet, mun jäi monta fyysistä sairautta. Multa jäi paljon asioita, Herra otti pois. Mutta tämä 4 vuoden matka Kristuksen kanssa, mitä mä oon tehnyt ja saanut häneen tutustua, niin nyt se rupeaa näkyyn tuolla sisälläkin jo. Kuinka mä oon saanut valtavasti eheytyä. Ja oon saanut ruveta jakamaan sitä rakkautta ja sitä hyvyyttä, mikä Kristuksessa on, niin myös muille. Mä haluan tämän vaan rohkaisuksi sanoa, että me voidaan tulla mistä vaan elämäntilanteesta, kummosesta vaan. Ihmisille moni asia on mahdotonta, mutta siinä missä meidän mahdollisuudet loppuu, Jumalan alkaa. Kun me vaan annetaan itsemme kokonaan, niin me voidaan kokea ja tuntea ja uskoa käsittämättömiä.